Maailma nähdään helposti normaali jakautuneena. Sitä tutkitaan kuin se olisi normaali jakautunut ja joskus dataa jopa niin kuin väännetään näyttämään normaali jakautuneelta. Verkostot sen sijaan ei ole normaali jakautuneita. Yleensä verkostosta löytyy pieni määrä sellaisia kohtia, joilla on tosi paljon yhteyksiä muihin osiin sitä verkostoa. Kun taas ehdottomasti suurin osa verkoston palasista on sellaisia, että niillä on tosi vähän yhteyksiä. Ja nyt vaikka sä pystytkin laskemaan sen keskiarvon sille, että montako yhteyttä niin kuin on, niin sellaisia sieltä ei hirveästi niin kuin löydy. Joko se on paljon vähemmän, tai sitten se on paljon enemmän. Verkostoja voi tehdä monenlaisia monesta eri asioista. Tässä nyt on lentokenttäverkosto. Nyt tuossa jokainen piste on lentokenttä. Jos niiden välillä kulkee lentokone, niin sitten siinä menee viiva. Nyt tämä eksponentiaalinen jakauma tarkoittaa sitä, että meillä on käytännössä kahdenlaisia lentokenttiä. Meillä on lukumääräisesti hyvin vähän sellaisia kenttiä, joilla on tosi paljon näitä yhteyksiä. Toisaalta just nämä kentät on aivan keskeisiä sen koko verkoston toiminnan kannalta. Sitten toisaalta meillä on nyt tässä tuolla punaisella nuoralla merkittynä sellaiset kentät, joita on ehdottomasti suurin osa. Niillä on tosi vähän yhteyksiä. Se on esimerkiksi se Jyväskylän kenttä. Mutta mun pointti tässä on nyt oikeastaan se, että on olemassa tiettyjä tekijöitä, jotka synnyttää tämän rakenteen, jotka ylläpitää tätä rakennetta. Ja näitä siis kutsutaan nimellä Environmental Budget Constraints, eli ympäristön asettamat budjettirajoitteet. Ja tällaisen abstraktin asian konkreettisena esimerkkinä, niin mietitäänpä tuota Uumajan lentokenttää tuolla Pohjois-Ruotsissa. Nyt jos sieltä on tulossa uusi lentoyhteys niin kuin Suomeen, niin ei sitä niin kuin arvalla heitetä. Se ei tule niin kuin menemään mitenkään sattumavaraisesti, että meillä on ihan sama, minne me lennetään. Vaan sen niin kuin yhteyden tulee olla taloudellisesti kannattava, että se niin kuin tullaan luomaan sinne. Ja nyt jos me mietitään vaikka Jyväskylää vaihtoehtona ja Helsinkiä vaihtoehtona, niin se pointti ei ole pelkästään nyt se kaupunki, vaan se pointti on se, että pääseekö sieltä vielä niin kuin jonnekin muuallekin. Ja Helsingistähän pääsee. Eli verkostojen näkökulmasta niin nimenomaan se Helsinki valitaan, koska sieltä sä pääset kätevästi jatkamaan minne tahansa päin Eurooppaa. Ja sulla on myös erittäin nopea reitti Aasiaan. Sen takia se Helsingin kenttä tulee säilymään merkittävänä ja kasvamaan merkittävästi, kun taas Jyväskylän kenttä, niin se ei niin kuin ikään kuin pärjää siinä kilpailussa. Ja nämä rakenteet ja nämä asiat niin kuin säilyttää tämän rakenteen siitä, että meillä on näitä keskeisiä hubeja, jotka on äärimmäisen tärkeitä, mutta niitä on lukumääräisesti vähän. Ja sitten toisaalta meillä on suuri lukumäärä näitä niin kuin endpoint-paikkoja. Eli sä et tavallaan valitse sitä Helsinkiä nyt pelkästään sen takia, että se olisi jotenkin kivempi kaupunki. Jokuhan voi mieltää Jyväskylän rallit tärkeämmäksi kuin Helsingin ooppera. Mutta se pointti on se, että sillä Helsingillä on keskeinen positio siinä verkostossa. Sieltä pääsee jatkamaan ympäri maailmaa ihan eri tavalla kuin Jyväskylästä. Ja sen takia se on se paikka, joka valitaan. Vastaavasti Euroopassa valittaisiin enemmän Frankfurt, Pariisi, Lonto. Siihen on niinku se syy. Se ei mene sattumanvaraisesti. Siinä on ihan selkeä syy, miten se valinta tehdään. Ja nyt sitten sama asia niin kuin toisinpäin. Että jos me katsotaan niin kuin maailmasta, niin kuin Kiinasta ja Euroopasta sellaisia kenttiä, joista on tosi paljon yhteyksiä muualle. Ja sen jälkeen katsotaan, että minkälaisia paikkoja nämä niin kuin on. Ja esimerkiksi sieltä tulee niin kuin, Kiinasta, niin sieltä tulee niin kuin provinssien pääkaupunkia, kulttuurikeskuksia, paikallisia logistiikkakeskuksia, niin poispäin. Ja itse asiassa niin se, mikä on jännä, että näissä isommissa hiteissä, niin suuri osa
on vanhoja silkkitiekaupunkeja. Eli se, että tavallaan, että se lentokenttähubi pääsee, niin kuin, että se edelleen rakentuu siihen sellaisen asian päälle, joka on niin kuin vuosituhansia. Se on merkittävä keskuspaikka. Sen takia sinne tullaan. Se ei ole sattumanvarasta. Ja se pointti on niin kuin tämä. Ja nyt kun verkostoja on tutkittu, niin on havaittu, että tämä eksponentiaalinen jakauma, tämä rakenne, mistä kerrottiin, niin on hyvin tyypillinen. Että on kyseessä sitten näyttelijäverkosto tai pankkien väliset johdannaiset tai internet sekä tämä www-osasto, että se fyysinen internet tai sosiaaliset verkostot tai biologiset verkostot, niin se perusajatus tuntuu olevan se sama. Siellä on erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että se verkosto on muodostunut tietynlaiseksi ja jotka myös niin kuin tulee ylläpitämään tätä rakennetta, jossa meillä on eksponentiaalinen jakauma, jossa nämä yksittäiset tai niin kuin lukumääräisesti niitä on vähän, joilla on niin kuin tosi paljon, niin niillä on tosi iso merkitys. Se keskiarvo kuvaa näitä kaikkia niin kuin tosi huonosti. Ja sitten niin isossa kuvassa vielä niin kuin se pointti, että tavallaan niin kuin se, että sulla on näitä niin kuin ääriesimerkkejä, niin se voi niin kuin olla toisaalta, että se tulee sieltä niin kuin täysin odottamattomasti musta joutsen tyyppisesti joku niin kuin ekstriimi ilmiö, joka on tosi tärkeä sen kokonaisuuden kannalta. Tai sitten niin kuin näissä toisissa tapauksissa, niin se ei välttämättä olekaan olettamatonta, vaan se on ihan selkeät niin kuin syy-seuraus suhteet, jotka johtaa.